Morjesta vaan kaikille, Sunkark täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-uutisvideota. Tänään meille tosiaankin tuli tää upo uusi 8.1 päivitys, joka myöskin on tää Season 8 ensimmäinen vähän isompi päivitys. Ja mukana tää päivitys toi näihin pelitiedostoihin ihan sairaan paljon kaikkia siistejä juttuja, kuten myöskin me saatiin varmistusta, että joitain näitä skinejä, jotka on ollut todella todella harvinaisia tässä Fortniteissa, on tulossa takaisin tänne itemshopin myöskin myyntiin todella lähiaikoina, mahdollisesti jopa Renegade Rideria, niin tullaan tosiaankin siitä puhumaan hetken kuluttua vähän sen enemmän. Muuten kanssa totta kai tässä videossa tuun puhumaan näistä itse patch noteista, että mitä Fortnite Epic itse haluaisi tästä päivityksestä sanoa, ja sitten tämän illan aikana tuun myöskin lataamaan toista tämmöistä videota, jossa mä tuun esittelemään kaikki nämä tulevat skinit, emotet, kuten myöskin mahdollisia tämmöisiä trappeja, joita tähän peliin on tulossa, kaikkea tämmöistä näin muuta siistiä. Muuten kanssa, jos haluatte tukea mua, niin pistäkää ihmeessä tänne mun supportikoodia karkea FPS tänne Fortnite item shopi, arvostaisin todella, todella paljon, ei maksa teille yhtään mitään, ja myöskin toi koodi aina automaattisesti 2 viikon välein sieltä sopista lähtee pois, niin jos se on lähtenyt pois, arvostaisin ikään, jos viitti sitä uudelleen sinne pistää, vaikka välttämättä mitään tuolta sopista ette ostaiskaan, niin olisi todella mahtava. Muuten kanssa tässä videossa mulla on 1000 V-Bucksin giveaway käynnissä, eli jos haluatte osallistua siihen, niin kommentoikaa noin kommentein giveaway, jos haluatte kanssa, pistäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle ja tilakkaa tää kanava näillä ilmoituksilla, niin olisi tosi mahtavaa. Mutta mennään itse tämän videon pariin tästä näin, aloitetaan tästä Renegade Riderista, koska veikkaan, että suurin osa teistä haluaa sitä justiinsa ekana kuulla. Eli tosiaankin tämä Renegade Rideri on nytten saanut tämmöisen toisen tyylin, ja se, että minkä ihmeen takia ne lisäisi jonkun tämmöisen tyylin tähän peliin, Renegade Riderilla kuitenkin skini on kyseessä, jota meillä ei ole ollut ostettavissa johonkin varmaan yli vuoteen. Tämä niinku tuli justiinsa ennen kuin meille edes tuli näitä Battle Passeja virallisesti, niin tosiaankin nyt tämä Renegade Rideri on saanut tämmöisen toisen kustomisoitavan tyylin, ja myöskin näistä pelitiedostoista niinku tätä nähtiin, että tälle niinku tämä tyyli oli nytten tulossa, ja vihdoinkin se on sen saanut, mutta se juttu niinku, että minkä takia mä luulen ja monet muutkin käytännössä niinku, melkein kaikki nämä datamainat luulee, että tää on tulossa takaisin tänne shoppiin, on just se, että koska tää kuitenkin on niin sairaan vanha skin, jos muistatte aikoina, niin toi Skull Trooperi sai myöskin tämmösen OG-tyyli, niin tää tyyli tavallaan olisi pelkästään näille OG-pelaajille, ketkä on just ja ostanut tän Renegade Rideri silloin aikoja sitten, mutta koska myöskin toi Fortnite itse sanoi silloin näiden nettisivulla, että se on mahdollista, että jotain näitä Season Shoppi skinejä, mikä tää Renegade Rideri oli, tää ei ollut tosiaan Battle Passin skini, saattaa olla tulossa joskus tonne item shopiin myyntiin, jos kans ajattelee loogisesti, että kuinka paljon Epic tienaisi rahaa sillä, että ne tois tän Renegade Riderin uudelleen tänne myyntiin, ois todella, todella korkea summa. Mä ite niin veikkaan, että se todennäköisemmin on tulossa, tietenkään tätä päivämäärää mä en osaa sanoa, mutta se päivä, kun se tulee, niin on itse ainakin tosi hypeissä sitten siitä, koska kuitenkin tää on yksi näistä pelin kaikista harvinaisimmista skineistä. Pistäkää sinne kommentteihin, mitä mieltä olette. Olisiko se teidän mielestä hyvä vai huono juttu, jos tämä Renegade Rider tänne item shoppiin nytten tulisi uudelleen myyntiin? Tämä tosiaankaan ei ole 100 varmaa, mutta kuitenkin mun mielestä aika todennäköistä, että se jossain kohtaa nytten tänne shoppiin olisi tulossa myyntiin. Muuten kanssa, just tämä, kun tämä Renegade Rider sai tämmöisen valikoivan tyylin, niin myöskin muutama toinenkin skini sai. Eli tämä Scarlet Defenderi, Elite Agent, Overtakeri ja myöskin Whiteoutti. Eli 5 skiniä kokonaisuudessa Renegade Rider mukaan lukien sai tämmöisen toisen tyylin. Eli Epic on niitä nytten hiljattain kanssa lisää tähän peliin tuonut. Muuten kanssa toinen tämmönen todella harvinainen skin, joka todennäköisesti on tulossa tänne item shopiin myyntiin seuraavan viikon, 2 viikon aikana, on tää meidän Wildcardi skini. Mutta tosi usein kysytään näissä streameissä, että hei, mikä on sun lempari skini? Ja aika useasti sanon niinku, että Wildcardi, Marshmallow ja sitten toi Lynx, ne on ainakin niinku näitä jotain top 3 skinejä tai niinku kuuluu ainakin niiden parhaimpien joukkoon. Niin se näyttäisi nytten erittäin vahvasti, että tää on tulossa takaisin tänne item shopiin myyntiin. Epic myöskin sanoi noissa patch noteissa, että tää Gerway-pelimuoto tosiaankin tähän peliin takaisin on tulossa, mutta vielä nyt kun nämä servut tuli, niin sitä ei näe. Voi olla, että se on tulossa tämän päivän aikana myöhemmin uudelleen tähän peliin, tai sitten huomenna muutenkin tälle lähipäivien aikana. Ja myöskin mukana ne on tuomassa nyt tässä Gerway-pelimuodossa myöskin näitä upo uusia Gerway-haasteita, josta näette kanssa noita palkintoja tuossa. Noin osa noista palkinnoista on näitä vanhoja, silloin kun tämä Gerway tässä viimeksi oli jotain noin 1,5 vuotta sitten, mutta jos ne on just tuomassa näitä pelimuotoa, tuomassa näitä haasteita, tuomassa näitä palkintoja, mukaan lukien myöskin noita uusia palkintoja, niin se on hyvin todennäköistä, että tämä Wildcardi skinin takaisin item shopiin on tulossa, ja se ei ole ollut item shopissa myynnissä oikeasti nytten 1,5 vuoteen, 179 päivään tarkalleen ottaen, eli voidaan puhua, että aika harvinainen skini tosiaankin on ollut kyseessä. Seuraavana tähän peliin tuli tämmönen upous yhden henkilön ajoneuvo Bolleri, josta meillä myöskin oli tuossa Minstabissa vähän sen uutista nytten pari päivää sitten, että tämmönen tosiaankin tähän peliin on tulossa, ja periaatteessa miten tämä toimii on silleen, että te ensinnäkin löydät
löydätte niitä noita Expedition Outpostilta, eli niiltä nestoilta, mistä noita lentokoneita on aikaisemmin löytynyt, niitä punaisia hykkeleitä, mitä on ympäriltä mappia. Ja sitten te myöskin pystytte käyttämään tuota grappleria, joka tuossa itse ajoneuvossa myöskin on. Ja myöskin tällä ajoneuvolla on 300 HP:tä, eli vaikka te ette pysty ampumaan tuosta ajoneuvosta silloin, kun te olette tuossa kyydissä, niin kuitenkin se antaa teille vähän sen tätä suojaa, joka totta kai niin kuin voidaan sitten tuhota tuo ajoneuvo, koska sillä se 300 HP:tä on. Jos olette käyttänyt jo näitä ajoneuvoja, kun katsotte tätä videota, niin pistäkää ihmeessä näin kommentteihin, mitä mieltä näistä näin oikein olette. Onko se hyvä lisäys, huono lisäys, mutta Driftboardi myöskin tosiaan tässä pelissä pysynyt tämän päivityksen jälkeen, että sitä ei poistettu. Muuten kanssa toinen tämmönen ajoneuvo, jota ollaan vähän se jo löydetty näistä pelitiedostoista, on tämmönen ihme Octopus-ajoneuvo, eli tämmönen mustekala-ajoneuvo. Tästä vielä hirveästi mitään muuta infoa ei ole, tosta niinku en tiedä, että onko tämmönen tulossa, onko niinku koska tämmönen mahdollisesti tulossa, mutta ajattelin näyttää kuitenkin ton kuvan kanssa tähän samaan syssyyn. Seuraavana näistä vending-masineista, koska ne on muuttunut todella paljon, ainakin jos vertaa tähän aikaisempaan, eli te pystytte nyt saamaan ilmasta luuttia näistä vending-masineista, mutta se juttu on, että te pystytte saamaan vain yhden itemin ennen kuin se vending-masini sitten tuhoutuu. Eli voi olla justiinsa, että on parempi nyt ländätä johonkin mestoihin, josta tietää, että näitä vending-masineita yleensä löytyy, ja sitten toivoo, että onnistuu vaikka jonkun tämmöisen legendary vending-masini löytämään, koska teidän tosiaankaan ei tarvitse maksaa siitä luutista yhtään mitään, mutta se vending-masini tosiaankin tulee tuhoutumaan automaattisesti silloin, kun sitä ollaan se ensimmäinen kerta käytetty, sekä näistä common ja uncommon vending-masineista ollaan nyt päästy eroon, eli vähän sen parempia vending-masineja tosiaan tätä ympäriltä mappia löytyy, sekä sitten että mounted turretti kanssa niistä ollaan poistettu, ja mukava tämmönen uudistus, koska näitä vending-masineja hirveästi ei tule käytettyä, niin nyt ainakin niille tulee jonkin verran tätä käyttöä, vaikka hirveän monta tyyppiä ei sitä lootia sitten saiskaan. Muuten kanssa, niin muutama tämmönen toinenkin ase on saanut vähän sen uudistusta, eli tää infantry rifle, ensinnäkin siitä ollaan poistettu tää huonoin harmaa versio, mikä mun mielestä on ihan ok, mä en muutenkaan tykkää tästä aseesta ollenkaan, mutta tää vähän sen ehkä tukee sitä, mitä näistä pelitiedostoista aikaisemmin on löydetty, että tälle mahdollisesti olisi tulossa tommonen epic ja legendary versio jossain kohtaa, jo ehkä mahdollisesti jossain content updateissa seuraavan muutaman viikon sisällä, mutta myöskin tää heavy assault rifle on saanut tätä uudistusta, eli sen sijaan, että sitä on ollut nytten niinku rare, epic ja legendary versioina, niin nytten se on common, uncommon ja rare, sekä damagea myöskin ollaan laskettu aika paljolla, eli se tekee nytten versioista riippuen 36, 38 tai 40 damagea, kun aikaisemmin päähän ammuttaessa, että pystyitte vissiin maksimissaan tekemään jopa 96 damagea, ainakin muistaakseni nyt, että pystyy tekemään 80 damagea, eli siitä ollaan aika paljon huonompi tehty, mutta kuitenkin sitten paljon yleisempi, sekä klingereitä pystyy stäkkäämään nyt enää 6, kun ennen pystyi 10 stäkeissä niitä viemään, sekä myöskin nämä aarekartat on nytten aavistuksen verran harvinaisempia, että nekin ilmeisesti sitten liian yleisiä oli Epicin mielestä. Yksi tämmöinen toinen mielenkiintoinen uudistus itse asiassa on tämä matchmakingin, eli te tuutte nytten automaattisesti, vaikka te pelaisitte solona tuolla konsolilla, Xboxilla, pleikkarilla, niin te tuutte tosiaankin pelaamaan näillä samoilla servuilla, eli Xbox ja PlayStation pelaa koko ajan nyt samalla servuilla, ja sitten myöskin vastaavanlaisesti nämä puhelin ja Nintendo Switch pelaajat tulee pelaamaan myöskin koko ajan näillä samoilla servuilla, ja tähän syyksi Epic sanoi, että se auttaa niitä varmistamaan, että tulee mahdollisimman hyvää niin kuin yhteyttä, ja varsinkin jos pelaa tämmöisiä jotain pelimuotoja, niin on just ihan helpompi löytää näitä vihollisia, ja just se pitäisi parantaa tuota matchmakingia, mikä ihan niin tämmöinen mukava juttu totta kai on, ja jos on enemmän vihollisia, joista valita, niin totta kai sen pitäisi just sitä matchmakingia ihan loogisesti kanssa sitten parantaa, mutta tommonen on, jos ihmettelee, että vähän se, jos pelaatte vaikka pleikkarilla, minkä ihmeen takia, kun pelaatte soolossa, on jotain tyyppejä, joilla on jotain niin kuin välilyöntää nimissä, nyt te tiedätte, että pelaatte myöskin näitä Xbox-tyyppejä vastaan sitten samaan aikaan. Muutamana vähän sen pienempänä tämmöisenä gameplay-uudistuksena meillä myöskin tuli se, että kun te ammutte ittenne tuolla piraattikanunalla, niin te ette enää jää tavallaan blokkiin siihen teidän ensimmäiseen seinään, mikä siinä piraattimeestä luona yleensä ottaen on, eli te tuutte niin kuin tavallaan sitten pääsemään siitä suoraan läpi, ja myöskin tätä animaatiota vaihdettiin aika lailla kaikkiin näihin hiileihin, eli ne kanssa nytten erottuu sitten vähän sen paremmin, ja pystytte tanssimaan silloin, kun te ilmapalloilla ilmaisi jotain niin kuin tämmöistä pientä uudistusta, millä mitenkään ihan hirveästi tätä väliä suoraan sanottuna oikein ei ole, mutta se oli tosiaan aika lailla tää Fortnite-uutisvideo tässä näin. Kaikista mielenkiintoisimpana totta kai tää Renegade Riderin mahdollinen paluu, ja myöskin just ja kun puhutaan näistä niin kuin muista harvinaisista skineistä, niin totta kai tämän Wildcardin pitäisi tulla, kuten myöskin seuraavan viikon sisällä meille pitäisi tulla tämän Sergeant Greenclawerin myöskin takaisin tähän peliin, joka on edellisen kerran näkynyt vuosi sitten, mutta siitä tosiaan vähän se sitten kanssa enemmän tuossa mun seuraavassa videossa, jossa mä esittelen näitä kaikkia tulevia skinejä, emoteita, sun muita, mitä mä tuun sitten myöhemmin tämän päivän aikana lataamaan, mutta Fortnite tosiaankin on tuomassa ainakin joitain tämmöisiä aika
aika harvinaisia skinejä tänne peliin takaisin. Se on aika lailla nyt täysin varmistettu. Ja pistäkää ihmeessä tosiaan näitä teidän ajatuksia näihin kommentteihin. Mutta ei, se oli tosiaan aika lailla tää video tässä näin. Jos haluatte osallistua tuohon 1000 V-Bucksin giveawayhin, osallistukaa ihmeessä. Ja myöskin, jos ette ole vielä pistänyt tuota tykkäystä tälle videolle, pistäkää ihmeessä, tilatkaa kanava, se olette uusia, arvostaisi tosi paljon. Ja kanssa jos pistäisi tätä mun supportikoodia tuonne itemshoppiin, niin olisi aivan mahtavaa. Mutta se oli siinä. Kiitos tosi paljon, katsoitte ja näkyy ensi kerralla. Moikka!